Suomen brändi tällä hetkellä maailmalla on todella hyvä. Siis todella hyvä. Tämä ei ole mitään tällaista niin kuin ikuisen optimistin kuorrutusta, vaan joka kerta kun tapaa, viimeisen 4 vuoden aikana mä oon ollut 80 maassa, tapaa ulkomaalaisen ja vähän tunnustelee, niin sieltä tulee seuraavat jutut. PISA. Eli kiitos OECD siitä, että olette tehneet sellaisen testin, joka sopii meidän junnuille tosi hyvin. Eiks niin? Se on yksi. Toinen on kilpailukyky. Tämä on muuten jänskä juttu. Me aina valitetaan Euroopan huonoa kilpailukykyä. Sitten kun me maailman 10 kilpailukykyisintä maata, niin 6 niistä on Euroopasta. Ja yksi niistä on Suomi. Kilpailukyky tosi hyvä juttu. 3 luottoluokitus. Nyt me ollaan se kurimaa, eiks niin? No se on aika kiva olla vähän silleen. Sä tunnet itsesi niin kuin vähän valtiovarainministeriön virkamieheksi. Me ollaan 3 maa. Me osataan tää kurihomma. Ja se on oikeastaan ihan hyvä brändi. Okei, no Kreikassa ei välttämättä ole ihan hyvä brändi just nyt, mutta se on ihan hyvä. BKT per capita, me ollaan top 10. Ilman muuta. Myös ostopariteettilla mitattuna. Onnellisuusmittareissa me ollaan aina 1, 2 tai 3. Eli ennen meillä oli sellainen top 30 brändi. Nykyään meillä on sellainen top 3 brändi. Me ei haluta aina sitä myöntää itsellemme, mutta näin se vaan on. Meillä on todella hyvä kaiku tuolla maailmalla. Ja siitä kannattaa pitää kiinni ja mun mielestä sitä kannattaa markkinoida. Sitä pitäisi markkinoida paremmin. No häviö mulle ei ole vaihtoehto. Että mä oon suomalainen ja mä tappelen Suomen puolesta ja kaikkien sotaveteraanien puolesta, niin häviäminen ei ole mulle mikään ehto, vaan mä menen sinne tappaa tai tulla tapetuksi. Te tiedätte, että jokaisesta maasta, vähän niin kuin jokaisesta tuotteesta tai melkeinpä jokaisesta ihmisestä, niin meillä on jonkinnäköinen kuva. Tässä mä pyytäisin vähän niin kuin kaikilta apua, mikä meidän pitäisi tehdä huomattavasti paremmin edelleen, on markkinoida Suomea. Meillä on markkinointivaje. Me ei olla tarpeeksi hyviä kertomaan siitä, miten hyviä me ollaan. Mua niin kuin ei pysty voittamaan, ainakaan tyrmäyksellä. Jos joku sinne jännäpupu tulee juokse 6-8 erää, niin se voi ehkä sitten niinku kyllä selviytyä hengissä, mutta voittamaan se ei ikinä tule. Et se on niinku selvä asia, että niinku muiden turha edes yrittää. Ensimmäinen pointti, miksi meidän pitää tätä tehdä, sen takia, että meidän talous ja oikeastaan meidän koko olemassaolo tavalla tai toisella on riippuvainen siitä, miltä tämä maa tuolla maailmalla näyttää ja mitä me ihan tosissaan ollaan. Jokainen maa on tavalla tai toisella mielikuva riippuvainen. Okei, on sellaisia isoja pelaajia, jotka ei välttämättä sitä mielikuvaa yhtä paljon tarvii, mutta sitten on meitä pienempiä, jotka sitä tarvii. Se on se niin kuin maine, joka niin kuin vie sua eteenpäin. Jos sä hyvin hoidat homman, niin aina pääsee eteenpäin elämässä. Että parempi maine yleensä niin kuin menee pitemmälle kuin paskamaine. Se kuva voi olla positiivinen jostain maasta, tai sitten kaikista huonoin on se, että sulla ei ole minkäännäköistä mielikuvaa siitä maasta. Joku sanoo sulle esimerkiksi Komorin saaret. Onko se sellainen maa, johon voi investoida? Voiko mun firma mennä tonne tekemään jotain juttua? Voiko mun startuppi aloittaa tuolla? Monet yrittää 10 vuotta ikinä pääsee huipulle. Sitä hiotaan sitä taitoa paremmaksi ja paremmaksi. Tätä se näyttää sitten niin hyvältä kuin se näyttää. Jos me tehtäisiin vertaus siitä, mitä me oltiin 70-luvun alussa, nyt mä otan onnellisuudet ja tällaiset pois siitä, ja verrataan siihen, mitä me ollaan tänä päivänä, niin tässä on tapahtunut joku pieni ihme. Tällä maalla menee hyvin. Rakastatko sä mun munaa? Rakastan. Tässä maailmassa on vähän yli 200 kansallisvaltiota. Ja tavallaan tai toisella ne kaikki kilpailee tietystä tilasta. Se on poliittinen tila, se voi olla taloudellinen tila, se voi olla etu, se voi olla valta, ihan mitä tahansa. Kun Elleissäkin on 20 miljoonaa ihmistä, niin kyllä siellä jotain tapahtuu. Mutta ei siellä suhteessa sille niin paljon tapahdu kuin täällä.
Ja sielläkin on se hyvä juttu, sitten ne on neekerit, nämä moskeleet toisiansa, niin mä ostan niitä luotteja sitten niille vaan ilmatteeksi. Brändi on se viesti, se totuus, jonka sä yrität kertoa jollekin kolmannelle osapuolelle. Ja samalla se antaa sulle mahdollisuuden katsoa ittees peiliin ja miettiä, että mitä suomalaisuus ihan tosissaan tänä päivänä on. Se vähän pakottaa miettimään ja sitten se on vähän epämukava harjoitus välillä, koska silloin se joudut aina miettimään sun hyviä ja huonoja puolia. Kaikki muut ammattinyrkkilät suurimmaksi osaksi on ollut tyhmiä niin kuin mustia neekereitä, että ne osaa kirjoittaa eikä lukea. Mä osaan. Eli syntyy jonkinnäköinen kuva. Finland even cooler than you think. Ikinä edes suunnitellutkaan, että musta tulee painia loppueläessä, niin oli vaan porras muihin asioihin. Perussetti on se, että me ollaan onnellinen kansakunta ja musta se on tosi hyvä juttu. Me ei välttämättä aina näytetä sitä hirveän hyvin, mutta se on osa meidän ilman muuta brändiä. Kolmas ja viimeinen huomio ennen kysymyksiä. Me ollaan yksi maailman vähiten korruptoituneita maita.